Joo, oikein hyvää puoltapäivää, lämpimästi tervetuloa tälle Valotalolle ja lämpimästi tervetuloa myöskin nettikatsojat seuraamaan miesten lentopallon mestaruusliigan finaali-infoa. Finaalisarjaan ovat selvinneet välieristä Hurrikaani Loimaa, voitettuaan oman välierasarjan Valepaa vastaan 4-2 ja paikalla päävalmentaja Ville Kakko ja pelaista passari Kalle Määttä. Ja finaalisarja jo sitä ennen selvisi Kokkolan Tiikerit, kolmatta kertaa nyt 3 vuoden sisällä mukana finaaleissa välierasarja. Komeasti 4-0 Raision Loimua vastaan päävalmentaja Tommi Tiilikainen ja pelaajista passari Sir Steven Kihuu. Welcome, tervetuloa. Finaalisarja käynnistyy lauantaina TV-ottelulla kello 13 Kokkolassa Kokkolan jaahlissa. Sen jälkeen siirrytään sitten tiistaaksi ja keskiviikoksi Salohalliin, jossa Hurrikaani pelaa kotiottelunsa tässä finaalisarjassa. Ja nuo ottelut tiistaina kello 18.30 ja keskiviikkona kello 18 ja 4.5. ottelu sitten vuorossa. Neljäs ottelu ainakin vuorossa Kokkolassa, sitten lauantaina ja tarvittaessa sunnuntaina, ja tämän jälkeen jatketaan ottelut 6 Salossa torstaina 23. päivä ja ottelu 7 Kokkolassa 26. päivä, eli 4 voitolla ratkeaa Suomen mestaruus miestenkin puolella. Tiikerit 15 kotivoittoa putkeen, nyt ei kuitenkaan palata Hollihaassa, lähdetään siitä liikkeelle. Tommi Tiilikainen, kumpikaan teistä ei päästä ole kotikentälle niin sanotusti pelaamaan. Onko se tasapuolisempaa jollakin tavalla näin, että toinenkaan ei pääse kotikentälle? Miten näet Kokkolan jäähallin Salohalle? No me päästään niin kotikentälle. Kyllä se jäähalli meille on hyvä paikka ollut pelata ja se on meille kyllä kotihalli, että olen siitä hieman eri mieltä. Selvä. Hei, playoff-ottelut Hurrikaania vastaan. Te olette pelannut 2 ottelusarjaa tässä viime vuosina ja kaikki ottelut Kokkolassa on päättynyt todellakin kotivoittoon. Joo, siellä on Hurrikaania molempina aikaisemmin vuosinakin käynyt jäähallissa ja niin tänäkin vuonna. Me ollaan selviytty aikaisemmin vuosina voittajina ja se on tietysti aika lailla se plääni tässäkin sarjassa. Mitäs sanot sitten Salohallista pelipaikkana? No todella hyvä sali. Hieno paikka pelata lentopalloa kyllä. No Tommi, odotukset tulevaan finaalisarjaan? Me ollaan tehty töitä se eteen, että me voitetaan Suomen mestaruus ja nyt me ollaan täällä ja tosi pelit alkaa. Millainen tie on ollut? Vuosi on ollut, ehkä ensinnäkin se, että vuodet menee tosi nopeasti nyt kun rupeaa miettimään taaksepäin, niin on paljon pelejä, paljon happeningia ja vuosi menee tosi nopeasti. Toisaalta ehkä kertoo siitä, että tehdään sitä, mitä me halutaan elämässä tehdä ja opettavainen vuosi kaikin puoli. Sanotaan, että aikaisemmilta vuosilta varmaan jäänyt jotain oppia käteen ja tältä vuodelta taas vähän uusia juttuja. Mutta tietysti tulosten puolelta paljon hyvää tänä vuonna. Toisaalta sitten jo sanotaanko europelien muodossa hampaankoloa jäänyt tulevia vuosia kohti. Mutta se päätavoite on nyt edessä, että poikakoti on se kauden teema ollut ja siihen ollaan ladattu kaikki paukut ja se on täällä nyt, niin finaaliviikkoja kohti innolla. Ja hieno tilanne, kun katsoo joukkueiden välierien kokoonpanoa, molemmat joukkueet pääsee parhailla kokoonpanolla matkaan. Ja tänä vuonna aika hyvin porukka pysynyt terveenä niin ihan muissakin joukkueissa kuin meidän joukkueissa. Se on hyvä homma, on varmasti jotain tehty asioita paremmin silloin, kun pelaajat pysyy terveenä, että se on hieno nähdä. Hyvä, kiitoksia Tommi, ja lähdetään avauskierrokselle sitten Ville Kakon kanssa. Perjantai ja 13. päivä, sä oot maininnut sen tuossa muutaman kerran, eli silloin Sampoa vastaan tärkeä ottelu. Palataan vielä Ville niihin sun ajatuksiin silloin, mitkä ne oli? No mulla on ihan henkilökohtainen asia siinä taustalla, siinä perjantai 13. päivä, ja en sitä rupenut tässä avaamaan, mutta paljon isompia asioita voittanut sen päivän jälkeen ja se on mulle henkilökohtaisesti merkitsee ja mä tiesin että se tulee olemaan niin kuin vaikea päivä tavallaan henkisesti käsitellä ja kun se peli voitettiin niin mä ilmoitin sen joukkueelle ja joukkueelle tietysti se oli sellainen hieman humoristinen juttu ja mut nyt se on faktaa vielä ainakin tähän päivään mennessä ja meidän juna on jatkanut matkaa ja koko ajan vauhti on oikeastaan kiihtynyt ja hommat on mennyt parempaan suuntaan ja luottamus finaaleiden alla on niin kuin erittäin hyvä.
Kokkolan pelejä on nähnyt ainoastaan sitten median välityksellä ja tunnelma on Hollihassa, joka on upea. Teidän pelejä kotihallissa, Loimaan liikuntahallissa, nähnyt useita ja etenkin nyt tuossa välierrasarjassa oli tunnelma kyllä sellainen, niin kuin sen pitää suomalaisessa lentopallossa huippupeleissä ollakin. Ville, tekin matkaatte sitten kotipeleihin Saloon. Mikä sun ajatus näistä kotihalleista finaalisarjassa on? No en mä tiedä, kaksi finaalisarjaa siellä on pelattu, että itselle se rupeaa ainakin niin kuin olemaan finaalikotihalli. Joukku on tietysti muuttunut ja niitä pelaajia taida olla kauheasti enää jäljellä, kun siellä tottunut pelaamaan, mutta ihan samalla tavalla me lähdetään niihin kuin aikaisempiinkin finaalisarjoihin, se on meidän kotihalli ja me saadaan sinne kumminkin kotiyleisö ja paljon lentopalloihmistä paikalle, me ei saata sitä samaa määrää millään omaa halliin, ei saatu nyttenkään kaikki halukkaita viimeiseen peliin ja mitä enemmän ihmisiä, niin sen nautinnollisempaa se on kaikille valmentajille, pelaajille erityisesti se tapahtuma ja siinä mielessä Salohalli on aivan loistava paikka. Ja kumma juttu, miten tuo tunnelma paikkaa sitä ahtautta esimerkiksi tuossa viimeisessä välierässä, niin itse näin ensimmäistä kaksi erää ämpärin ja noin yhden kuudesosan kentästä, mutta silti oli mukava seurata peliä. Että se on varmaan tuossa valmentajallakin nämä päivät sellaisia, että sitä tuskaa ei paljon tunneta. No ei sitä tunneta kyllä, eikä ole niinku syytäkään, että jos lähdetään sieltä keväästä liikkeelle, aina pitää, tai itse ainakin kuljen matkan vähän pidemmältä ajalta, niin sieltä kun lähtee niistä ensimmäisistä harjoituksista liikkeelle, niin onhan se käsittämättömän pitkä ja jossain kohtaa kautta äärettömän pimeä ja märkä ja tuulinen ja kaikkea mahtuu, niin kuin Tommikin tuossa totesi, niin matkan varrelle. Ja sitten kun tullaan tähän viimeiseen kliimaksiin eli finaaleihin, niin sitä alkaa tässä kohtaa jo toivomaan, että kun tämä ei loppuisi ollenkaan. Eli tätä tavoitellaan ja sitten kun sinne mun mielestä ei ole päästy, vaan ansaittu paikka, eli pelattu se, niin sitten nautitaan ja todetaan, että kuin nopeasti nämä finaalit on taas ohi. Kolme kohtaamista runkosarjassa, kaksi ensimmäistä 3-0 kotivoittoa, sitten toi kolmas teillä kotona päättyi Tiikereiden 1-3 voittoon. Onko noihin peleihin mitään katsottavaa ennen finaalisarjaa? No varmaan kaikkiin peleihin jonkun verran katsottavaa. Niissä on kaikissa peleissä sellainen yhteinen nimittäjä, että vähän kokoonpanot vaihteli molemmilla erinäisistä syistä ja tapahtumat taas, onko tuplapelit ja monenmoiset asiat, ehkä vuoden ajatkin saattaa, onko menossa se hyvä jakso runkosarjaa vai huono vai kohtalainen jakso. Ja siinä oli monta nimittäjät, en liikaa lähde niitä tuijottelemaan. Tämä on uusi ottelusarja ja 0-0 tai käsittääkseni alkaa ja parempi joukkue poistuu voittajana. Olet aivan oikeassa munkin mielestä. Kiitos Ville. Jatketaan sitten pelaajien avauskommenteilla kanssa. Kalle Määttä 10, ne pudotuspelit ja Passarille tuli jo 1000 pistettäkin mestaruusliigassa viime pelissä täyteen, eli hieman itsekäskin olet jossain välissä ehtinyt olemaan, mutta nyt ei varmaan ole se aika. Mitä odotat finaalisarjalta uudessa joukkueessa? No tiukkoja vääntöjä odotan tietenkin, niin kuin kaksi sarjaa tässä pelattu, Sampo ja Valepa, ja tiukkoja vääntöjä on ollut molempien kanssa hienoja tapahtumia, että odotan, että samanlainen meininki jatkuu ja toivottavasti samanlainen tuloskin jatkuu meidän kannalta sitten. Ja melkein arvaan sun vastauksen seuraavaan kysymykseen, mutta kysyn silti, niin kuin toimittajalle on tapana kysyä tyhmiäkin kysymyksiä aina silloin tällöin. Te olette joutunut tiukoille näissä ottelusarjoissa. Tiikerit on selvinnyt ilman tappiota tähän mennessä. Onko se teidän etu? No varmaan tietyllä tavalla etu. Toisaalta kaveri on saanut vähän ehkä levähtää enemmän. Me ollaan ehkä valmiimpia heti pelaamaan, ei voi tietää, mutta on ollut hyvä, että on jouduttu niin kuin tiukkaan paikkaan ja ei sitten ehkä mene sormi suuhun niin helposti sitten, että varmaan tulee jatkossakin ihan tiukkoja vääntöjä. Tuolla sun vastapuolen virkaveljellä on melkoinen hakkuri, sulla on Vladimir Sedic, sen lisäksi viime aikoina erityisesti Matti Oivanen on noussut huikeeseen vireeseen. Jos pudotetaan nämä miehet nyt keskustelun ulkopuolelle, niin kukas teidän sankari sitten tulee olemaan finaalissa? Jaa, no hankala mitään yksittäistä pelaajaa nostaa, että eiköhän joukkueena mennään ja jokainen oikeastaan vuorollaan pelannut hyvin ja silloin kun kaikki onnistuu, niin on ihan täydet mahdollisuudet voittaa Tiikerit, että sen se vaatii, mutta että se on ihan mahdollista. No mitä sä sanot Tiikereistä noin pelillisesti? No kova porukka tietenkin, että joka pelipaikalle löytyy ihan supermiehiä, että täytyy hyvin onnistua, etenkin Lelu ykkös pyssynä siellä, että
siihen pitää jotain keksiä, miten mies pysäytetään. Mutta on Kokkolan supermies. Mutta että kumminkin joka paikalla on kovia pelimiehiä ja ei siellä heikkoja lenkkejä juurikaan löydy. Hyvä, kiitoksia Kilu. Ja ojennetaan mikki seuraavaksi tuonne Stevenille. Steven, once again, the beard is growing and the last games of the yes only for one somebody. Yes, but it's his own juice, so don't mess with that. He's your coach still. Yeah. Steven, again, finals at Kokkola. You feel this already when you came here last couple of days before the series starts? We didn't know who the opponent would be, but for us, preparation is the same. So we're excited to play. Even yesterday in practice, guys are like have too much energy now. We're ready for the matches to begin. What about the hall? You play against in the ice hall. I don't want to make like a big scene of out this, but for setters, I think it's the most important question. What you say about Kokkola ice hall? For me, it's the same. Okay. Volleyball court's the same everywhere, so I don't think it. You know, I've played there enough, so it feels pretty natural for me. But I don't know if it's that much more difficult than any other place. Okay. I think our audience makes it the most difficult. Yeah. Then what do you say about Hurrikaani? I think it's going to be a battle. They've done really well this playoffs, and they've shown that it's going to be a big fight, no matter who it is. So especially going to their place, their home audience, they play really well. So I have a lot of respect, and I'm looking forward to it. Yeah, the same question to Kalle. They got two big fights in the semifinals and quarterfinals. You get, let's say, easy because no losses. Is this I think it'd something be, good for no, you? No. I think it'd be a discredit to both Leika and Loimu both to say that was easy. They both put up a good fight, and they're both good teams. So I don't want to disrespect them in any way. They gave us all they had, and I thought they did a good job. No, I thought we just took advantage and we were playing good volleyball, so yeah, it's nice to be able to win all those matches that we've played so far. But I think that's just a credit to we're playing at a good level. Also, Kalle mentioned Lelu Ojansivu. Yeah. How do you describe him at the moment? Nothing special like you? No. He's an important part of our team. Everybody's doing their part. Like, our team wouldn't be the same without him. Our team wouldn't be the same without Matti or Pasi or Roma or Leppa or Tommy. Like, it's the same. Everybody does their part and plays an important role. So, you know, he scores a lot of points. That's what we need. So, personally, how you feel waking up in the morning when the sun is shining after about 5 months without the sun and the so much more energy. Yeah, it's nice. Spring is finally here. And after season, then it's just summer, so I guess that's normal. Spring is like 2 weeks, right? Yes. Okay, thank you, Steven. Jatketaan sitten Tommin kanssa vielä teidän joukkueesta. Katsotaan vähän pelipaikoittain läpi tuota tilannetta ja pikku analyysit noista teidän aloituksen pelaajista. Ensinnäkin tietysti Steven Kiihu, teidän ykköspassarina. Mitä sanoo päävalmentaja hänestä? Joo, Stefu on pelannut aika suuren määrän lentopallootteluita tänä vuonna, ja silloin kun pelaa lentopalloa, niin silloin yleensä kehittyy myös lentopallossa. Ja uskon, että Stefu on mennyt eteenpäin tänä vuonna vielä passarin roolissa. Ja niin kuin puhui tuossa noista rooleista meidän joukkueessa, niin iso rooli niin pelillisellä kuin henkisellä puolellakin. Entäs sitten Lelu Ojansivu hakkurin paikalla? Niin, Lelu tekee paljon hyviä juttuja meille kentällä ja kentän ulkopuolella. Ja on kuitenkin jonkunlaisen ikonin asemaan noussut tuolla meillä Kokkolassa, että hyvä juttu, että Lelu on meillä tuolla meidän ympyrössä. Rooma Saus tietysti tuttu mies jo aiemminkin tiikereiltä. Sitten Matti Hietanen teki comebackin Liigaan ja on ollut kova luu. Mitäs yleispelaosasto valmentajan näkökulmasta? Niin, no, sanotaan vielä, että Saus on ehdottomasti pelannut vielä kovemman kauden tänä vuonna kuin viime vuonna, että se on ollut hieno nähdä. Ja Matti tosiaan pitkästä aikaa Suomen kentillä ja myös pelivire on ollut nousujohtainen koko vuoden ajan. Että tietysti ollut Pasin kanssa iso vastaattolinkki siinä,
siinä meidän pelissä. Niin sanotaan, että molemmista yleispelaajista me on parantanut vuoden aikana vielä peliä. Se on hyvä juttu. Se vähän pistäisi hämmentää omaa työtä, jos pelaajat ei kehittyisi vaan menisi alaspäin. No mitäs Pasi sitten mainitsikin, Pasi Hyvärisen tuossa jo libero. Hänelläkin, no hän teki tavallaan paluu, tai tekikin paluu jo kesken viime kauden, mutta nyt sitten huikealle tasolle. Joo, ei sitä varmaan voi kukaan kieltää, että Pasi osaa ihan hyvin noin libero-hommat, pääsee aika siihen syvimpään olemukseen kiinni, että hoitaa sitä tonttia kyllä ihan loistavasti, ja sitten reissulla soittaa vähän kitaraa ja hauskuttaa muuta. Niin, kaikella on varjopuoleensakin kaikilla hankinnoilla. Mutta sitten vielä teidän keskipelaajat, eli totesit tuossa, että Kokkolan supermies Antti Leppälä ja sitten Alajärven puheautomaatti Tommi Siirin. Mitäs näistä vielä pitää sanoa nuorista miehistä? Joo, no siis Leppälän playoff-takatukkahan on semmoinen, että se on vähintään sitä pitää tulla katsomaan, jos ei lentopallo kiinnosta, niin siinä on. Jo sisään tulo on semmoinen, joka lämmittää mun mieltä ja varmasti kaikkien fani. Tietysti kahden vuoden takaisesta joukkueesta, mikä kohtasi silloin hurrikaani finaaleissa, niin siitähän ei taida itse asiassa olla kuin Lelu ja Leppälä. Enää samaa porukkaa. Leppälä on meidän vakiokalustoa ja Siirillä palasi takaisin Kokkolaan ja kovassa vireessä, ainakin tuossa välieräsarjassa, niin torjuntapuolella oli kyllä kaveri paikalla, että siinä varmaan melkein käytiinkin noin enemmän pelanneet. Joskus tietysti meillä on liberon paikkaahan meillä on pelannut 4 eri kaveria tänä vuonna. Ja sitten meillä on erinäistä syystä ollut ja tosiaan isommilta loukkaantumisilta ollaan vältetty, mutta pikkuvaivoja ollut, niin siellä on tullut kuitenkin peliaikaa sitten koko joukkueelle ja silleen se mietin, että jos runkosarjassakin jokaisella pisteellä oli aika iso arvo, kun tiukkaa oli loppuun asti, niin kyllä se on jokaisella on ihan puhtaasti jo pelillisestikin ollut panosta niihin pisteisiin ja tietysti unohtamatta sitä, että jos me halutaan reenata hyvin, niin silloin me pelataan reeneissä lentopalloa ja silloin me tarvitaan 12 miestä. Ja joka ikinen, joka on siinä nipussa ollut mukana, niin on silloin yhtä arvokas kyllä sitä meidän yhteistä päämäärää kohti mentäessä. Että kyllä mä uskon vielä, että koko joukkue on niin kuin oikeasti ansainnut tämän finaalipaikan. Haluatko tietää jotain lisää vielä? Ei, kyllä tämä kiitos oli hyvin tyhjentävä. Etkö haluaisi jotain vielä? Jotain voin kysyä kohta, okay. Mutta eiköhän tämä nyt riitä tällä erää. Kiitos Ville. Hurrikaani Loimaa ja sama hoito. Eli lähdetään tuosta Kalle Määtästä liikkeelle. Passarin paikalla. No ehkä se pitää kiteyttää siihen, että viidennet finaalit, mitkä Kalle aloittaa. Ja olen joskus todennut, että ilman hyvää passaria ei lentopallojoukkoja voi menestyä ja voittaa mitään. Ja se lyhykäisyydessään Kallen pelaamisesta, eli tärkein ehkä se palanen joukkueessa. Sitten mennään muihin. Seditsi vetänyt taas huikean kevään niin kuin viime vuonnakin, ja kausi on ollut kokonaisuutena pikkusen paremmassa tikissä fyysisesti kuin aikaisemmin, ja ollut tärkeä palanen tässä, ja tulee taistelemaan varmasti just kyseistä Lelua vastaan siinä pelipaikalla, niin ihan tasaväkisesti uskon näin. Sitten Aivars Petruseviks ja Emeli Kouki pääasiassa. Joo. Emeli on vetänyt hyvän kauden. Kauden oli ennen kautta siinä tilanteessa, että munkin mielestä pitää suomalaisen lentopallon pystyä tekemään palveluksia. Ja yksi oli sellainen, että Emeli piti saada iso vastuullinen rooli, jotta se maajoukkuepaikka rupeaa hämöttää vähän lähemmäs vielä. Ja vastannut siihen huutoon, kasvanut kauden aikana, ollut huikein hyvä, mun mielestä huikein hyvä niin nuoreksi mieheksi, niin esimerkiksi playoff-sarja, niin hämmästyttävä hyvin kestänyt niin kuin sen ruljassin ja mennyt tosiaan eteenpäin. Petruševicin kausi kaikki tietää, että on ollut pikkusen ylös-alas liikettä, ja onneksi siellä on nyt, sanotaan näin, että se runkosarjan loppupätkä oli erittäin korpivaellusvoittoinen ja
synkkä, mutta tota, playoffeissa on alkanut valoa näkymään. Siellä on ollut, esimerkiksi viime ottelu oli niin kuin erittäin hyvä, ei pelkästään pisteiden valossa, vaan ihan niin kuin kehon kieliltä. Ja kun katsotaan kokonaisuutena peliä, niin oli tärkeä palanne siinä viimeisessä pelissä. Sitten sulla on Kasimir Vuorinen siinä käynyt aika paljon kentällä kanssa alle 20-19 vasta ikään, niin hänet on varmaan hyvä nostaa myöskin esiin. No joo, Kassu on hoitanut molempien yleispelaajien tonttia ja ollut. Kassu on sellainen pelaaja, että jopa kokenut libero Mäntylän sanoi, että aina tulee niin kuin hyvä fiilis, kun Kassu tulee, ja sellainen hiljainen mies, mutta aina kun suu aukeaa, niin sieltä tulee jotain fiksuu ja sellaista, että vanhempaakin kokeneempaa pelimestä rupeaa niin kuin hymyilyttää kautta rauhoittaa, että loppuun asti taisteleva ja aina antaa kaikkensa joukkueelle. On siinä mielessä se lentopallopelin ehkä tärkein pelaaja, eli se seitsemäs pelaaja, jota voi vaihtaa niin kuin turvallisesti, että mä koen valmentajana, että on niin kuin turva laittaa kassu vaihdosta kentälle, että aina tietty laatutaso on niin kuin varmaa. Sitten mennään varmaan keskareihin seuraavaksi, niin Matti Oivainen on nyt noussut tietysti, mutta ton tason pelaaja, mä koen niin, että kevään niin kuin loppua kohden, niin pelaajan pitää pystyä parantamaan, ja Matti on kyllä ollut niin kuin erittäin iso palanen, ei pelkästään S-syöttöjen valossa, vaan myöskin torjunnat, niin kuin Matti itse totesi viimeisen pelin jälkeen, että aika mukavasti tähän sarjaan löytyi torjuntapelaaminen, ja mä uskon, että se on niin kuin nyt löytynyt ja tulee pysymään siellä myöskin yhteistyö Kilun kanssa, ja semmoinen Mati omaakin päättäväisyys siinä hyökkäämisessä totta kai helpottaa passarin pelaamista, ja kai se pitää uskoa, kun Matti itse sanoi, että hän on fyysisesti paremmassa kunnossa kuin oli kesällä maajoukkueen aikaan, niin se on fakta, minkä hän on sanonut, ja siltä se näyttää minunkin silmään, että Matti on hyvä stikissä. 59 torjuntaa 27 S-näytti 11 peliin tuohon Villen sanojen tueksi. No joo, Matti sanoi, että taisi tulla tähän playoffin aika enemmän kuin runkosarjan torjuntoja, että se kertoo siitä, mitä hän itsekin ajattelee sitä juttua. Ei nyt ihan niin ollut, mutta lähelle joo. Mutta hyvä suuntaus ollut tosiaan, ja just se, mitä voittava lentopallo ja tähän aikaan kevästä tietty joukkue tarvii. Tuomas Koppanen, nuori mies myöskin, ja hoitanut sen toisen keskarin roolin myöskin äärettömän hienosti, että sen näkee tietysti nuorista pelaajista aina, että playoff-pelit on playoff-pelejä, ja tämä tulee hetki, kun kehon kieli on vähän erilainen, mutta kun se pystyy käsittelemään niin, että pelataan voittava lentopallo, niin se on hyvä. Tuomaksi on syötön kanssa tehnyt paljon hyviä asioita meidän joukkueelle, ja kokonaisuutena on yllättävän kova jätkä puolustaa, että tuossakin noissakin ottelusarjoissa niin jo joukkueella on tullut sellainen sanonta, että pitääkö libero-vaihtoa käyttää Koppasen kanssa, että annetaan Tuomaksen puolustaa. Mutta nämä on niitä joukkueen eteen tehtäviä näkymättömiä hommia, tai vähän näkymättömämpiä kuin niistä pinnoja, mutta tärkeitä juttuja siinä joukkueen ja lentopallon pelaamisessa. Ja sitten libero Mäntylä Jesse on mun mielestä vetänyt kans parhaan kauden, mitä mä olen nähnyt Jessen pelaavan. On fyysisesti paremmassa tikissä kuin koskaan ennen, ja nyt taas paluu maajoukkueen rinkiin varmasti motivoi Jesse myöskin vielä tähän loppupätkään enemmän. Tärkeä mies varsinkin jatkopallotilanteessa, niin vanhana passarina on aika laadukasta jatkopalloa pystyy pelaamaan ja hoitaa vastaanotto puolustuspuolen erittäin hyvin. Ja sitten siellä on jäljellä enää sit meidän listasta, niin 11 pelaajasta, niin Tapio Toivonen nyt on se pelaaja, joka on käynyt näissä erien lopuissa torjumassa, jossa kohtaa sanoinkin, että pistetään Tapio kentälle vain sen takia, että voitetaan se erä. Eli tullut monta ottelun loppuun ja torjunut eräpallon, ottelupallon ja ratkaisevia pinnoja ja pystyy niin kuin sitä Seditsin paikkaa hoitaa sitten tarpeen vaatiessa, mutta tietty nuori mies ja vielä niin kuin työmaata siellä hakkuripuolella. Kutilainen Kari on jäänyt pieneen rooliin ja sanotaan näin, että Matti ja Tuomas on vetänyt
siihen tahtiin noita pelejä, että ei oikein ollut sitä paikkaa mihin Karri tosi istuttaa, mutta yhtä tärkeä itsekin koen niin, että se harjoittelu on se pelaamisen perusta, jotta tänne päästään finaaleihin, niin Karrikin on tarvittu tässä joukkueessa ja tarvitaan edelleen, ja joka miestä yhtä toista, yksi meiltä uupuu, näin mä koen, että yksi pelaaja uupuu, mutta se ei onneksi ole tätä junaa pysäyttänyt, ja uskon ja toivon, että näin lyhyellä toista mennään ihan miehekkästi loppuun asti. Selvä. Kiitoksia Ville, ja puuliiterin teko odottaa vielä hetken siitä, ei pääs mihinkään näin tuolla Loimalla ainakin huhutaan, että se olisi ensimmäinen projekti sitten kauden jälkeen. Hei, kiitos kovasti Tommi, Steven, Kalle ja Ville. Lauantaina Kokkolassa kello 13 ja sitten tiistaista lähtien tiistai keskiviikko Salossa finaalit 2 ja 3. Tervetuloa paikan päälle seuraamaan miesten mestaruuden finaaleja.